Teuvo Teräväinen pitää Lundell ja seuraava mikä laukaus! 1-0 ylivoimalla! Nopea mitali joukkueessa mukana. Barkov antaa kiekko meillä ja Puljujärvi tulee tilanteeseen. Saku Mäenalainen pistää keskustaan ja Ilonasi lähtee! Ilonasi lähtee! Vaakanainen jatkaa Heinolalle. Heinola pistää maalin eteen! Bastion! Puolustelin Manhattanilla. Kiekkoa maalin eteen, Barkov voi ottaa ja sinne tulee Jesse Puljujärvi. Uudestaan viivaan Kuokkanen. Janne Kuokkanen löysät pois, seuraava laukaus! Ja Suomen ylivoima oli Saksaa vastaan varsin hyvin kunnossa. Me 3 yritystä ja me siitä 1 maali ja tästä tulee saman tien kylmää kyytiä. Serää pelattu ja turhia katkoja ei ole nähty. Nyt tekee Leonard näppäryvirheen. Hämeenä laukoo upeasti! Maalin tekijä Hämeenä levittää keskustaan. Patrik Puistola laukoo ja laukoo todella upeasti! Peli menee kun puolustaja sisälle laidan puolelta. Ja Aatu Räty vetää! Aatu Räty vetää! Kuokkaselle. Ja sitten Mikko Lehtonen viivassa. Hämeenä laukoo! Ja nyt on kyllä! Nyt on pyssyssä sitten tähtäimet kohdillaan! Kivaa kohti ja Olli Määntä pelaa kovaa maalille. Mäenalainen ohjaa! 1+1 Jokiharju laukoo, terävä laukaus! Mäinen 10 on samalla ottelusta pelattu, loistava syöttö ja mikä laukaus! Ja sitten menee Saku Mäenalainen, menee läpi jo, tulee nokikka, uittaa komeasti! Sitten Matin palalla se tila. Ja sitten aukeaa paikkaa Valtteri Merelälle! Granlund vetäjän paikalle ja miten sukkaa kiekon! Ja se taitaa olla Anton Lundell! 4. Lehtonen laukoo ja siitä tulee seuraavaa! Räty tulee laukoo, Krigans torjuu, irtokiekko pyörii siihen! Konsta Helenius ensimmäinen vaihto MM-turnauksessa ja sinne menee! Vitetaan hänelle ja sitten seuraava on tulossa Heinola laukaus! Granlund 5 rysti puolelle. Vielä kääntyy syötöksi ja Lehtonen laukaa Anniselle. Kiekko tulee taustalle. Saarijärvi vielä kääntää. Pistää viivaa. Sen jälkeen Heinola laukaus Oiri väli. Ja tyhjä maali. Ja sinne menee. Mutta maalin taustalta Merellä pistää maalin eteen. Loistopaikka. Saku Mäenalainen viittaa. Jokiharjun laukaus. Kikkertäminen. Torjuu eteen. Kiekko pomppii. Ja pomppii niin, että Puljujärvi kova syöttö Rädylle ja sitten irtokiekko. Sakari Manninen päivystää. Viivaan Saarijärven laukaus putoaa, irtokiekko pelissä ja sinnehän se menee. Pitää Jokiharjulle, Jokiharju pistää rolkaan ja sinne menee. Ja sitten tulee Konsta Helenius ja Helenius pistää maalin eteen. Ja Zizhi Tihacek tasapainon, Puljujärvi kääntökeskusta, loistopaikka. Hämeenaho laidalta laukoo, siitä torjunta eteen. Hyvin keskialueen puolelle, sitten Kaanela yhtä vastaan, Barkov, Helenius mukana laukoo. Ja nyt on käännön paikka. Lenni Hämeenaho, minkälainen temppu tulee! Puistola. Barkov menee maalin eteen. Puistola! Ja Norjasta pyytää! Helenius levittää Lehtoselle. Lehtonen tulee laukoon sinne. Osuu Granlundiin! Ja mikä kääntö? Granlund keskustaan. Konsta Helenius. Minkälaista tulee? Ja Graves torjuuko? Hän haiskahtaa nimittäin siltä, että siellähän se on! Pelin käytiin sinne ruuhkaan, Puljujärvi ei osu taustalta! Viivasta liike ja Konsta Helenius yhden käden suojaa, mikä maali!